Vaivaako kylsisieni? Ei. Kliinisesti tutkittu Neilner hoitaa kylsisienen tehokkaasti, ilman sivuvaikutuksia. Neilner uutuusapteekista. Mitäs nyt? Tai muottipeltola. Niin. Olisi niin kiva lähteä menemään. Kyllä vähän vielä. Sokkokokki tänään 8:00. Tällä viikolla salilla. Se on yllättävän nuorempi Pimo. Joku milfi. Immo on ajanut ratkaonnettomuuden Malmilla ja ei tiedetä mitä on käynyt, mutta siellä on elvytystoimenpiteet menossa. Eka mikä mulle tulee mieleen on vaan semmonen, että anna Jumala sen puolella. Jokainen päivä on taistelu. Sali. Jimillä maanantaista torstaihin 8. Suosittu dokumentti jatkuu 10-osaisena sarjana, jossa seurataan kuinka luonto ottaa vallan, kun ihmisiä ei enää